Tässä morjesta teille kaikille. Me Kirkille Niko ja Leevi. Nähdään 2 yön päästä. Ja me ollaan kävelemässä. Sitten Ampiainen jahtas minua. Ja on takana päin. Tänään me ollaan salapoliiseja. Jos niin, voitte oikein. Salapoliiseja. Niin. Ei näy vielä epäilystäkään kenestäkään. Siellä näkyy ensimmäinen. Siellä jossakin. Tai ei kyllä näkynyt. Tai me ovat nää. Et. Kappas. Mitäs täällä on? Roskaa. Täällä on joku syönyt. Meni joku. Ei näy vielä. Siinä on hieno kukka. Siinä on joku. Ja nyt juomassa kahvit. Heittänyt menemään. Punkkikasoja. Kamalasti punkkikasoja. Ja tää video ei aio ehkä kestää kauaa. Näinkö se istuu ilmailussa tuolla? Vitsi, oliko sen? Kuulosti vähän siltä kiljoiselta. Hui, Ampiainen! Hui! Se myös tappaa mut! Taas! Älä jahtaa mua! Ampiainen tappaa mut, jos se pistää minua. Ei näy vielä. Tuo. Kotka on 15 kilometriä, Karua 6, Anjalaa 20 ja Laajakoskea 6. Come on, hei. Mukasee. Joku postilaarikko on vähän posahtanut. Oi vitsi, tos meni poliisi. Vai mikä auto se oli?